No, melkein se kannattaa. Okei. Katsotaan tää ruukatolva paksuus tästäkin, niin nyt sit viljeltyy pois. Siellä on kakkosnelo. Niin se on kakkosnelo. Eiku, niin sit se 50 on siinä. Raatapas sitä vielä, sit löytyy. Sitten on tuulensuojalevy ja sitten on se. Joo. Sehän saa jäädä tuo tuulensuojalevy tonne, eiks niitä ollut? Joo, saa, se on ihan kunnossa. Onks tää, mites tää kerros rakennettais nyt? Tää on vähän. Onks tää paperi vähän turhaa? Ei jumalista, siellä löytyy se muovi sittenkin. Joo. Ei se tälleen saisi tehdä. Eikö se ole niin, että kustentilla ulkoseinään muoviin laitetaan? Niin, tai siis kahta veden eristävää kerrosta ei saa olla samassa rakenteessa. Mutta oliks noissa sit se veden eristys? Tässä on semmoinen. No niin hän sanoi. Niin siellä, okei. Käydään huviksi nyt katsomaan. Kattoo ulkoa, joo. Niin, se on ollut tuplana sitten. Niin. Joo, avaat ehdottomasti kaikki. Joo, kaikki täältä avataan. Joo. Täältä avataan kyllä ihan kaikki. No pidäpäs tuolta taas tässä, minä rapsaan tästä vaan taas. Sitten toisella. Semmosiahan ne vähän nää on. Täällä on varmaan niinku, en mä tiedä, onko asukkaat itse tehnyt tai joku tuttu tai joku. Varmaan itse tehnyt silloin 70-luvun. Itse ja joku tuttu. Kun ne on just ne teessä itsemiehet, kun ne jotain tekee joskus, niin sitten sillä just syntyy näitä juttuja. Tulee ihan hyvin. Meillä on tuplakuvat nyt, jos jotain tarvii. Voi sitten pyytää. Joo, täällä on onneksi, täällä puretaan kaikki. Joo, se on hyvä. Ja niin, katsotaanko tuota kattoa kanssa ihan mielenkiinnosta, että mikä se jostain, että niin siellä on varmaan. Tuolta poistettu. No missä se folio sitten meni tällä saunan rakenteessa? Tuolla näkyy. Tässähän se varmaan on mennyt sitten jossain. Siis. Meneekö se siellä väleissä nyt? Meneekö se siellä tuulensuojalevyn alla? Tän. Ja mitenkä puolen se on ollut? Tuolla on maalarin teippiä tuolla nurkassa tiivisteenä ja muuta hurjaa, mitä nyt ei pitäisi saunan seinästä löytyy ollenkaan. Kaikki paloturvallisuushommat huomioon ottaa. On joo, ja se tuskin vesihöyryn pitävää on, että siis se vesihöyryhän on mennyt tämän seinärakenteen tuonne villaripisteeseen niin läpi, että on hujahtanut vaan. Niinpä. Sieltä löytyy. Onko se vähän väärässä kohtaa? Missä välissä se on? Siis tuolla alueella. Eikö se pitäisi olla tässä pinnassa? No pitäisi. Suoraan niinku paneeliin vastaan. Eihän se mitään heijastusvaikutusta. Se kosteessa imeytyy kaikki tähän nyt. Joo. Auki vaan kaikki. Tästä voit kirjoittaa sellaisen tarinan, että kuinka taloa ei olisi pitänyt rakentaa. Joo. Onneksi ei ole mitään semmoista niinku. Ei ole mitään ihmeellistä kyllä löytynyt vielä. Ja se homeitiötä ei ole havaittu heille ja nythän ne poistuu, kun kaikki vetää hittoon. Joo. Mutta on niinku siis käsittämätöntä, niin. Tommonen levy, pikku se on niinku väärässä välissä. Ja sit tosiaan kun se ollenkaan ei oo. Mikä siinä on sitten? Onko se betoni? Maalattu paneeliko siellä? Kuulosti kovemmalta. Mitä se on? Sepon kesämökin seinä. Se on jäänyt jostain lautaan. Kyllä lähtee. Klonk. Siellä on paneeliseinä taustalla. Aha. Niin se on se vanha. Kato kun tässä on mennyt vanha julkisivu. Niin. Siinä kato. Niin. Kato kun tää on lisäosa. Niin, tää on lisäosa. Niin, se on se vanha se on se vanha verhous siellä. Se on ollut alun perin varmaan tuon värinen sitten. On. Joo, semmonen sieltä löytyy. Sehän on ollut ihan kivan värinen. Vai onko toi vaan pohjamaali? Vähän on se oikeassa se on tuossa pohjamaalin näköinen. Se on siihen joka on ollut pintamaali. Tää on joo kyllä mielenkiintoinen, että mihin väliin tää on vedetty tää niinku. Voi morjens. Mäkin on niinku yhden saunaremontin tehnyt, en mä muista, että sitä olisi tonne väliin. Ei todellakaan, ei ihan väärässä välissä. Sitten ei tosiaan seinässä olisi tuuletusrako ollenkaan. Ei tuolla ratkaisulla pystynyt olemaan se. Joo, se on nähty nyt se rakenne. Mä opetan tuosta olla itse yhdenkin. Hurjan näköinen.
Mutta onneksi se on kuitenkin jäänyt tohon se kosteus, et ei se näytä, että se olisi niinku mennyt tonne pidemmälle. Musta tuntuu, että ne ei ole ihan hirveästi saunonut. En tiedä. Onko tämän talon niinku ihan mielenkiintoista, niin minkä kuntoisena? Onko purkukuntoisena? Siis oli tää vissiin tyydyttävä. Ei tää ollut purkukuntoinen, joo, mutta kyllähän me tiedostettiin, että täällä voi olla vaikka mitä. Kun näin vähän just on. No että siellä? Tossa on varmaan ehkä sitä IV-putkesta on sitä kondenssivettä siellä. Niin. Jos sitä ei ole eristetty siellä ylhäällä, niin... Ja sit tosiaan onneksi me ollaan nyt yksi tämmönen iso remontti tehty, niin ei olla ihan niinku... Mitä sieltä? No viiseitä. Oh, siellä on aika märän näköistä sakki. Rojahtaako? Siellä on paperia. Niin, onko se nimenomaan paperi vai muovi?